Remo täällä ja tää on ensimmäinen gameplay-video NHL 17. Ja se tehdään varausmestarit pelitilan ehdoilla. Eli jos joku ei vielä tiennyt, niin Draft Championsissa, eli varausmestareissa, se on vähän samanlainen kuin esim. Fifassa. Se saa tuntea sen enemmän Fifassa, mutta se on itse asiassa enemmän sen kaltainen, mitä se on Maddenissa, eli tässä NFL EA:n urheilupelissä. Puut korteista varataan joukkue, jolla sitten pelataan 4 pelin sarja sitten onlineissa jotain muita vastaan, jotka on siellä samoilla meiningeillä pelailemassa. Ja mitä mä haluan siis tehdä on, että mä kävisin läpi ainakin niin monta erilaista tämmöistä draftimuotoa kuin mahdollista tässä vuoden aikana. Ei nyt kuitenkaan siis mitään ihme 200 pelin sarjaa. En tiedä, että jos EA esimerkiksi julkaisee niinku joka viikko uuden tämmösen draftiluokan, niin en mä sit kyllä tiedä. Mutta muuten, niin tästä tulee kyllä jänskää sitten kokeilla näitä erilaisia drafteja. Ja se mitä mä yritän tehdä tässä on analysoida näitä joukkueita nyt sitten ihan huolella. Että mulla voi kestää vaikka paremmassa tapauksessa puolikin tuntiaakin ehkä tämän yhden draftin tekemiseen, mutta tietysti leikkaan se silleen, että se näyttää tosi lyhyeltä. Ja sitten ne gameplay-klipit sitten taas tuttuu mun kaltaiseen tapaan, niin maalikoosteet tai sitten tämmöiset muut hullut jutut, mitä peleissä tapahtuu. Mutta mä en sitten tiedä sitä, että kun näitä pelejä nyt tulee tässä niin paljon, niin olisiko se parempi, että mä aina vetäisin siis nää 4, koska siis parhaimmassa tapauksessa on se 4, ja se on kyllä aika paljon pelejä niin kuin yhteen YouTube-videoon niin kuin koostettavaksi, kyllä te tiedätte. Niin mä oon varma, että niissä saisi semmosen tiiviimman paketin jälkikommentaarilla, mutta antakaa tähän sitten oma mielipiteenne. Mutta se, miten siis huikean epäkeksiliästi nimesin tämän sarjan, on Remon Draftit. Elikkä mä kirjoitan näihin NHL 17 DC, niinku Draft Champions, kaksoispiste, Remon Draftit, risupuska 1, 2, 3, 4, kaksoispiste tai väliviiva, mä en vielä tiedä sitä. Ja sitten siihen se tän draftin nimi itsessään, että mitä täällä oikein draftaillaan, minkälaisia pelaajia. Jotenka, nyt mennään sitten tänne näin, ja otetaan tietysti, että pelaa pelaajaa vastaan, elikkä vieläkin mennään näillä suomennoksilla. Muahan ne ei haittaa, ja totta kai, koska tämä on suomalainen NHL-kanava, niin minähän vedän suomeksi täällä ihan sama kuinka paskat ne suomennokset on siinä, eli kyllä ne on aika huonoja, mutta ei se nyt mua sit sinällänsä haittaa. Kyllä mä tiedän, mitä se aina meinaa. Ja täältä tulee käytännössä 4 parasta vaihtoehtoa melkeinpä. All-Star Alumni. Tän mä halusin, koska tää on varmaan se paras drafti, niinku selkeesti sille, että voi saada eniten parhaita pelaajia, niinku legendoja ja sit niitä sankareita. Mitä idea näissä, mitä eroa näissä, mä en ymmärrä. Sitten alle 25-vuotiaat, okei, kyllä. Mutta All-Star Alumni on se, mitä mä lähden nyt tässä analysoimaan. No niin. Ja nyt mulla kestää heti hetki, kun mä mietin nää aloituspelaajat läpitte, että mitä täältä tulee. Lexa tulee, elikkä se meinaa sitä, että no niin, eka kerros heti. 3 raittia. Nyt vois ottaa se heti se ykkössentteri. Erik Lindrasil on 89 aloitukset. Kurri, se on 92 huti ulkopuolelle. Benja Ovechkin on kuitenkin 94, jotenka tää kallistuu nyt tässä vaiheessa Benniin tai Ovechkin. Nää kaikki 91, jos aloittajia ei oteta lukuun, niin mä pystyn täältä katsomaan, että ketkä näistä on paras. Ovechkin on näistä paras. Ben on toisiksi paras. Se nyt menee niin, että mä otan tästä Alex Ovechkinin ekalta kierrokselta. Joten se meinaa sitä, että yksi hyvä vasemman laidan paikka on täytetty, koska mä pistän Ovechkinin siis vasempaan laitaan, koska se on raitti. Ja nyt tuli pelkästään 8-kaseja. Ja tää on itse asiassa melkein jo itsestään selväkin jopa. Giroux on itsessään parempi kuin mitä Bergeron, mutta ihan vaan aloitusten vuoksi. Niin Bergeron 95 aloituksella, eli se 93, tämän mä selitän joskus myöhemmin, niin otan sen tästä näin. Parise, Kuzi, Gaudreau, McDonough, taas pelkkiä 8-kaseja havaittavissa. Nyt olisi aika ottaa se ensimmäinen leftin laituri. Toki täällä olisi McDonough, sen voisi pistää pakistoon. Mutta tässä nyt pitää miettiä myöskin sitä, että tasapainottaisi ne pelipaikat silleen, että nyt mä oon ottanut sentterin ja vasemman laidan. Joten tässä vaiheessa, kun se menee niin kuin silleen, että pitäisi ottaa joka kolmannella ainakin yksi pakki, et sais sieltä sen 4 hyvää pakkia täyteen. Koska mä en oo vielä yhtään pakkia ottanut, mä otan Ryan McDonoughin. Seuraava kierros. Täältä vois ottaa taas yhden leftin pakin lisää. Kiitti on aika hyvä. Mut sit täällä on kuitenkin näitä senttereitä sen verran. Taves on näistä paras, Getzlaff toiseksi paras. Pavelski sit sen jälkeen vois ottaa Kiitin. Ja sit sitä kautta vasemmat pakit ois täynnä. Kierroksella 4/12. Mä en siihen lähe, siksi mä otan Tavesin. Ja niin, ja nyt tulee jo se raitinpakin mahdollisuus Subbanissa, itse asiassa Letangissa. Hall olisi ihan kiva oikeeseen laitaan, koska siellä ei ole vielä oikein ketään. Sillä on 80 kunto, mä en tiedä miten mä oikein sovittaisin sen jengiin sen sijaan. Joten senpä takia tää kallistuu enemmän Subbaniin ja Letangiin, vaikka itse asiassa Ekman Larssonkin olisi aika hyvä. Se miten mä muistelen tämän homman kuitenkin, niin menee silleen, että Letangi olisi ollut vähän parempi kuin Suppani.
tästä näin, eka raitin pakki. No niin, nyt tulee tää kierros, mistä joutuu sitten vähän jo miettimään, että mitä kannattaa ottaa ja mitä ei. Mutta kyllä mä sen tiedän, että Hossa on itse asiassa näistä aika hyvä. Larkkinen lois nopeutta, sen voisi pistää kyllä oikeeseen laitaan, mutta sillä ei ole paljon muuta. Pitäisikö mun luottaa tässä vaiheessa siihen, että mä saisin myöhemminkin jonkun raitin laiturin, niin kuin tämmösen kuin Eriksson, mutta paljon paremman. Itse asiassa mä en luota, sen takia mä otan itse asiassa luuri Erikssonin tässä kohtaa. Ja 85. kierros seuraavana. Täältä voisi ottaa raitin pakin Mike Greenin, se tuntuu näistä luonnollisemmalta vaihtoehdolta. Ja itse asiassa niin mä teenkin, tässä ei tarvii edes paljon miettiä. Itse asiassa nyt on jo 3 hyvää raitin pakkia Widemanin kanssa. Ja heti tulee All-Star kierros seuraavana. Ja nyt mä saan sen leftin. Mä saan sen leftin laiturin sieltä. Jos vertaa näitä 91, niin Bonanno on selkeästi parempi kuin Robitaille. Robitaille on varmaan huonoin 91 tässä pelissä. Tähän mennessä. Ainakin näistä legendoista. Mut sitten Malkin vs Gilmore, niin Malkin kyllä jyräyttää Gilmoren ihan huolella. Malkin on iso ja vahva. Bonanno on kyllä iso, mut voimakkuus 80. Tosin se on pikkasen nopeampi, se on itseasiassa paljonkin nopeampi. Se on itseasiassa niin nopea kuin vaan olla ja voi tässä pelissä 93 nopeudella, uskokaa tai älkää. Niin kyllä mä nyt tässä tapauksessa yllättäenkin päädyn Bonannoon. Että mä pelutan sitä siis oikeassa laidosta, älkää sit miettikö siinä. No niin, ja nyt pitäisi taas varmaan ottaa se pakki ennemmin kuin Kesseli tässä kohtaa. Koska vaikka Kessel on aika hyvä, niin silti niin mun valinta kyllä menee sitten näiden kahden välille. Ja Weber itse asiassa, niin näillä statseillä mitä sillä on, niin se osuutti ulkopuolella vaihteeksi 93 kokonaisuus. Mitä jos mä otan tästä Weberin noin? Se on Eriksson on ihan riittävän hyvä tässä vaiheessa mun mielestä kyllä jo. Niinku esim tonne noin. Ja sitten pitäisi valita se maalivahti. Joseph on kääpyä maalivahti. Lundqvist on aika lyhyt. Holtby samoin. Price. Vaikka jotkut on sanonut, että ei nää hyvät maalivahditkaan mitään saa kiinni, niin silti johonkin on luotettava ja uskottava, niin siksi Carey Price. Viimeiset 2 kierrosta. Nyt tulee varmaan joku heikompi kierros. No 87 ja kuitenkin. Näistä mä en ottanut niin paljon selvää. Mutta voisi ajatella, että nyt voisi ottaa sen Kessleri sinne kolmosentteriksi. Mä muuten tajusin just tossa, että mä otin yhden raitin pakin liikaa. No okei, mulla on kaikki pakit nyt kuitenkin hankittuna, sen voi sanoa. Mutta silti niin tästä kavalkaadista niin otan kyllä Kessleri. Ja nyt toivon, että viimeisellä kierroksella tulisi joku leftin äijä sieltä, jota ei kannata peluttaa sentterinä. Ja niin tuleekin. Dale Havertzakista. Tää on itsestäänselvyys. Nää on ihan kuraa. Kattokaa Havertzakin sitä, että tää on ihan käsittämätön jätkä. Ei Crosby, ei Roenick, ei Brett Hull pärjää tälle. Tässä on Dale Havertzak. Ja siinä on tää drafti myös samalla. No tämmöstä ukkoa sieltä tuli. Joten viimeistellään varaus sitten siltä osin. Okei, katoin tässä kohtaa enemmän systemaattisesti sitä, että mitä kannattaa ottaa. Mä tein kyllä yhden virheen sen Weberin kohdalla. Hetkinen, okei. Mun kyllä täytyy sanoa tässä vaiheessa, että mä en kyllä pidä tästä systeemistä, että se ottaa vaan ne pelaajat, mitä sinne jää jäljelle. Ja nytkin mä menetin Kesslerin ihan vaan sen takia, koska mun sentterasot on liian hyvin, mutta olisin siirtänyt näistä 2 laitureiksi. Niin mun mielestä tää systeemi on kyllä ihan kuraa siltä osin. Kattokaa nyt FIFAa, niillä on ihan hirveä määrä niitä vaihtopelaajia siellä. Ja tässä on niinku nää mun 6 pakkia mukaan. Mun pitäis peluttaa jotain prongeria täällä. Tai täällä ei pysty edes kattomaan niinku pelaajan yksityiskohtaisia statsejäkään ees. Kyllä tää on ihan huono. Ja mun pitäis kaivaa näistä jätkistä alemmat ketjut. Aloitusvoittoja ei oo kyllä oletettavissa tältä osin. Siis on tää kyllä ihan järkyttävää. Havertzakilla olisi kyllä 85 aloitukset. Voisi siirtää Pesserolin kolmosentteriksi. Yhden leftin pakin kun olisi enemmän ottanut, niin sit olisi kyllä ollut kaikki hyvin. Koska tää pronger on kyllä ihan tiili täällä. Mut Campbell on itse asiassa ihan ok loppujen lopuksi. Näillä Havertzakilla kumppaneilla, niillä on niin kova kunto, että nyt ne voi laittaa sekä yli- että alivoimaa. Kyllä tämmösen mä siitä lopulta veivasin. Elikäs todellakin vaan yllättävän vähän loppujen lopuksi valittamisen aihetta näitten YV-kentälisten tekemisten jälkeen. Havertzakin tungen käytännössä joka paikkaan täällä, kuten huomaa helposti, koska se on vaan niin OP näistä. Mikäs sen kokonaisuus oli? 98 kokonaisuus otin ulkopuolella Dale Havertzakilla. Mikä on draftipeliin hyvä, näyttää yhteydeksi sieltä, ja vastaan asuttuu Trinal Acrobat 44. Hei, mä tuijan sut, mä tuijan sut. Silloin joku Bobby Hulli siellä, mutta menee oikein, mitä mä muistan tuon PS:nä, että tää on ollut mun yksi vanhimmista katsoista jossain NHL 14 jo. Ei oo kyllä mun ollut aktiivinen sen 14 jälkeen kylläkään. Löytyy jopa peli tätä jätkää vastaan semmosesta videosta kuin Striimikooste NHL 14. Joku sanoi Patrick Ruan maaliin sieltä. Mulla on ainakin parempi aloittaja tässä näin. Silti hävii. Ja näin, heti alusta. Ekalla minuutilla.
Eka online maali, NHL 17, Modano syöttää Havertzchuk. Se kun Patrick Kane oikeassa laidassa tulevaa, mutta no niin. Etukulmaan. En tiedä tästä maalintekomenetelmästä tässä pelissä. Joo. Ei meni. Oi, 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 sieltä tulee lopulta kentän poikki ja häntä ei voi estää. 2-1 johto. Ja sieltä snipeilla. Eka snipe tässä pelissä, mutta se on joku Ovechkin, sillä on käytännössä melkein paras mahdollinen veto, mitä voi ollakaan. Niin. Mutta tämä Havertz on kyllä siis ihan OP. Vetäis nyt jo. Ei ihan ehtinyt, oi voi. Bobby Hulli ja sen kypäränä toimiva peruukki. Se oikeesti, mä näen jossain aina, kun jollain on Bobby Hulli, että siihen tulee se hiukset niinku jälkikäteen vasta, kun se on joku ihme niinku, en tiedä. Oi oi, oi oi, vapaa paikka avautui Mike Modanolle. Näin. Oi että kun pitää vaan, ja Havertzchuk ihan avopaikassa siinä, ei ihan. Ja Ovechkin taas siellä maalin kulmalla odottelemassa. Pes, ei tullut maalia kuitenkaan. Miksi mä sanoin pes? Pelaaks mä jotain FIFA-kopiota? No ei, pes on ihan hyvä peli. Mut kuitenkin, kuka ei tiedä mitä. Mutta joka tapauksessa, niin... en oo kyllä pelannut, mutta... Mitenköhän tässä nyt asiat kääntyi tälleen enää? Mun piti sanoa PM. Mä sanoinkin pes. Ei ihan kielen kannalta aina toimi niin kuin haluaisin. Mutta vois kyllä sanoa tästä pelistä, että asiat ei toimi tämän vastustajan kannalta kuin hän haluaisi. No, ihan hyvä vaan peli kannalta, että hylättiin. Ja 2-1. Siellä ei puolustajalla ollut mailaa sinne, toi oli vähän niinku, ettei tossa oinu oikein mitään tehdä edes. Oi, pomppi YVlle siitä. Eka YV vasta kuitenkin tässä vaiheessa. Jatka on pysynyt kurinalaisena tästä huolimatta. Mutta sitten hän päätti lopettaa. Se oli eka peli. Ja draft-joukkue jatkaa. Ottelu numero 2. Kun ekassa pelissä käytännössä en nähnyt Prongeria kentällä kertaakaan, mikä on hyvä asia. Seuraava vastustajaottelu, hyvä yhteys on taas. Owe the Sniper, olisikohan valinnut Ovechkinin draftissa? Vähän luulen näin. Kyjää. Mutta toi ei kyllä, mä en kyllä tiedä, onko toi Havertzchukille nyt pistetty tuota kasvojen maalinnosta. Eipä oo taidettu. Tää muokkas sen asetuksia, tää meinaa sitä, että tää on hullua ja... Silloin Holpi, no totta kai, tää on joku Washington fani, se otti kaikki mahdolliset Washington-jätkät, mitä sieltä draftista vaan löytyi. Silloin Getzlaff, silloin kyllä parempi aloittaja tällä hetkellä. Ja sieltä eka maali. Viesti tuli samalla. Vantaimer-viivasta. Näytti kyllä vähän hölmöltä, kun meni sisään. Ihan vapaa. Totta kai tästä tulee maali. Mitä te kuvittelette? Mä pääsen läpi ja joo tän NHL 17 maalivahteen vastaan. Se on automaattinen rystyveivi ja siitä sisään. Oma jätkä blokissa. Ei mennyt tosta noin. Ja sitten tulee... Helppo 3-0. Ja hän päättää, että se oli siinä. Kyllä vain. Yhteys katkesi ja loppustatsit oli aika mitään sanomattomat muuta kuin 3-0 aika selkeä. Ja näin kaksi ekaa peliä suoritettu molemmat kuittauksella. Ja ottelu numero 3 sitten heti tästä näin. Ja mietin, että pitäisikö mun vaihtaa tuota suosikkijoukkuetta aina aika ajoin, koska sen perusteellahan nämä pelipaidat tulee tänne. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että Pittsburghin paidat on kyllä aika hyviä. Että ei nyt mua haittaa sinänsä yhtään. Vastustaja on Filippov 1980 samanpaitaisia vastaan nyt taas. Ja sit löytyy Ryan Smith. Toi on just niistä, yksi niistä sankareista, jolla on yhä se kasvomallinnus, koska Smith on niin tuori, että se oli jossain vielä NHL 14. Ja tältä hetkeltä löytyy Malkin, Pavelski, Kessel. Kätisyydet? No, ihan sama. Oi, siitä heti eka paikka. 1-0, päästit mut läpi kyllä vähän liian helposti loppujen lopuksi tossa kohtaa. Eikö Ryan Smithkään edes pysynyt perässä? No ei, itse asiassa se on yksi hitaimmista sankareista. Oi voi. Ja 2-0 siitä. Mä pyöritin just ihan kaffeelle taas vaihteeksi. Tää on sinänsä mielenkiintoisia nää draft-jutut ihan vaan sen takia, koska... No, täällä ei oo mitään divareita. Täällä ei niinku...
tuu niin kauheasti, kauhean helposti nyt sitten niin kuin koko ajan semmosia ykköstivaria ei vastaa, että täältä voi tulla ketä tahansa vastaan. Eikö se mene silleen? Vai tulisko nää kuitenkin sit Hutin divareiden mukaan? Se on ihan mahdollista kyllä loppujen lopuksi. Et siinä olisi niinku takaina semmoinen ajatus, että se hakee, vaikka olisi niinku Draft Champions pelimuotoa pelaamassa, niin se kai sitten hakee vastustajat sen saman divarissa Hutista, koska tää nyt on kuitenkin Huttia aika lailla, paitsi että jotkut synergiat vaan otettu pois. Tälleen mä ainakin järkeilisin tän. Mä oikein parempaakaan keksi. Eikä tosta saa McDonaldsissa. No silloin Pronger. Silloin Pronger siellä. Eikä tässä alumnissa saa mitään hyviä leftin pakkeja vaan. Oi. Pronger jyräys. Pronger tuntuu nopealta. Pronger on biisti. Ei mennä. Ylivoima aikana erään loppupuolella peli 2-0 tällä hetkellä. Kaksi Pittsburgh-jengiä vastakkain. Havertz aloituksessa syöttää sinne Weber ja Weber tällä. Maali. No, joo, meni kuitenkin, mutta se näytti tuommoiselta kurssiselta PM:ltä ennemmin. Olisi vaan mennyt suoraan sisään, sit se olisi näyttänyt hienommalta. Siitähän tässä pelissä on kyse, tehdään hienoja maaleja. No ei. Tehdään perusmaaleja, se on tässä idea. Ehtii. Eikä tolppaan! Ja vain 3-0 aikaneren jälkeen. Sitähän ei tässä vaiheessa osaa vielä yhtään sanoa, että onko se systeemi silleen, että sieltä tulee vastustajat. Vaan niinku sieltä samoista divareista, mistä pelaa, koska nyt tässä vaiheessa, kun tää on peli ollut Suomessa sen päivän ulkona, niin tässä vaiheessa, niin se on kaikki käytännössä samoissa divareissa vielä, niin ei voi oikein yhtään sanoa. Taas sä varasit kyllä siis ihan täysin, mutta mä päätin vetää backhand forehand, ja eipä sitä sen takia mitään tullut sitten. Sä koitit syöttää sen maali, onks tää joku tämmönen uusi kikka? No. Täh! Joo. Ei. Oho. Ei menny! Ei. Tossa olisi kyllä ollut aika... No. Kyllä nyt jäi matkaan minun mielestäni vähän hampaan koloon jäävästi sanoisin. Näin, snipe! Lexa pistää hullun snipein Pronger-syöttäjänä. No, mikä lörtsy toi nyt oli, Lexa? Joo. Ja taas! Oi, mikä kiekon hallinta, mutta taas rystyveli epäonnistuu. Ai, ei saa kyllä... Kyllä pomppii tässä pelissä. Oi, kulmasta kimpoa maaliin. Joo, se olisi ollut hienoa. No. Niin halvalla sai sen kiekon tosta viivasta. Joo, taas. Taas. Oho. Ja sieltä tuli maali. Luulitko, että tästä naippaan jollain Ovechkinilla? Mitä? Häh? Joo. Eikä. Nyt siitä. No, väärä käsi. Väärä kät. Kyllä mä nyt koitan tässä näin hoidella tätä peliä nyt näillä kahdella pikamaalilla. Averagekin nopeus riittää. Riittää. Kuimainen suristuveivi tässä pelissä. Kuka niitä enää jaksaa laskea tässä vaiheessa? Kääntölämäri. Kyllä. Kolmatta erää enää 4 minuuttia jäljellä ja 3 maalin johto. Vaikka tuli tasoihin, niin loppujen lopuksi kuitenkin näyttää kaikki päättyvän hyvin. Ja Ryan voittaa Saussin aloituksessa. Kyllä. Olisiko aika solid 8-4? Oi, taklaus highlightti. Silti voittaa. Oi. Kyllä tää on sitä NRin pelaamista. Eka kokonainen peli. Kyllä täytyy kunnioittaa sitä, että äijä jakso pelaa loppuun saakka, vaikka tää palkinnot tästä Draft Champions modista nyt onkin aika lailla mitä ne on. B plus A. A, hyökkäys. A.
Voin kyllä sanoa, että en ole kyllä nähnyt tota valmentajaa palautteessa. Ja siinä näkyy Dale Hawerchukin headshotti. Kyllä on hyvä headshotti. Kyllä mä sanon, että mä tykkään tuosta. Toi on otettu Filistä sen vikalta, tai varmaan vikalta NHL-kaudelta 96-97, toi on otettu 96. Joten viimeinen peli, joten sen 4 peliä tuli tässä täyteen. Ihan sama, että voittaako niin tästä. Mä en tiedä, että saaks tästä voitosta sitten varsinaisesti mitään. Että sit vaan niinku drafti päättyy. Mun mielestä se olisi aika tylsää. Että pitäisi olla kyllä, siis tää nyt on mun mielipide ja varmaan monen teidänkin pitäisi olla se, että kun tää on tämmönen turnausmuotoinen peli, että voitot kasvaisi joka kierrokselta, ja nyt joka kierroksella tulee, että voittaa kierroksen 1 tai 4 peliä, niin saa 1 draft collectiblein. Mutta se pitäisi mun mielestä mennä silleen, että vähintäänkin silleen, aha nyt tulee kohtalainen, että mä en kyllä mene tätä herraa vastaan. Niin vähintäänkin pitäisi olla sitten silleen, että tokan kierroksen voitosta saisi 2, 3, 4, mutta mun mielestä se pitäisi oikeasti mennä silleen, että ekasta saa 1, tokasta saa 2, 3:sta saa 4 ja 4:sta saa 8 niitä, koska silleen, että se niinku tuplaantuisi koko ajan, potenssiin 2. Ja nyt toivottavasti tulee silti kohtalainen. Mm-hmm. No mennään sitten, en tässä nyt enempää, onko se Ven Island Spanky, tai joku ulkolainen, mutta sitten se on kotijengi vielä, ja se on joku Sidney Crosby 97 kokonaan huutin ulkopuolelle, niin lähtee, että siellä mitä on huutista, mutta mun häveystrack on 98, joten katsotte, silloin Johnny T, Sidney Crosby, ja Taves laidassa. Okei, okay. Tää nyt jotenkin vaan hämää mua. Se on oikeesti tosi hyvä. Kattokaa, se tekee tästä maalin. No en mä tiedä. Oi, pääsee läpi vaan. Ja sieltä Patrick Bergeron 1-0 alivoimalla. Vitsi, mikä hölmön näköinen maali. Mutta en nyt sanoisi, että oli PM, koska se oli niinku syöttökuviointi loppujen lopuksi. Syöttö selän takaa sinne hyvällä hyökkäystietosuudella tai jotain. Väärä käden jätkälle tuli. Kuitenkin. 2-0. Oi, sieltä vaan luikki tää mun 2-7-trääni maalin kulmalle ja 2-0 peli. Oi. Oi, että mikä kuvio. En mä syöttänyt mihinkään, mutta siis en mä tiedä mitä mä selittäisin tässä, mutta siis toi miten mä oikein pyörähdin sen laukaisupaikan Ovechkinille ja ovi ei vaan pistää sisään, koska se veto on vaan niin järkyttävää. Ja 3-0 ekan erän jälkeen. Sillä on 2 jätkää siellä puolustuksessa. Molemmilla se koittaa, että en saisi laukaisupaikkaa. Että en vaan millään saisi sitä Ovechkinilla, sitä snaippipaikkaa, sinne The Kilvelle. Ja kuitenkin 3 sekuntia ennen erän loppua Ovechkin pistää tämmöset veivit liikkeelle. Kyllä. Ei osu, ei millään. Ja hyökkäysalajassa näkyy, että se vei niinku 4-2 nolla hyökkäysalajalla. Tää on semmonen pyöriä. Kyllä tää on selkeästi paras näistä, ketä tässä draftissa vastaan tuli nyt sitten. Ihan saman paljon, miten tää peli päättyy, koska tää nyt on vika peli kuitenkin. Kyllä jäi aivan vapaaksi nyt Vrbata siellä. Kyllä ton vähän ennusteli tossa. En tiedä mitä se yritti sijoittua siinä, mutta 4-0. Ei mene edes PM tällä hetkellä sillä. Ja silti 4-0 kahden erän jälkeen. Vaikka hyökkäysala, joka on sille varmaan joku 8-2. Ei se saa paikkoja ja se antaa mulle helppoja paikkoja silloin, kun mä joskus pääsen hyökkään. 8-3.5. Näin. Oi, Havertzak läpitte. Ja se tuli maaliin sieltä. No, sieltä tulee PM sitten. Näin käy. Kattokaa, nyt tulee heti toinen perään. Noi, mä tiesin sen. Kyllä tää tulee vielä tasoihin täältä ja ohi. No niin, vika minuutti. Eikä, se tulee sieltä ja maalin päähän. Oho, pitäisikö mun ottaa aikalisä? Se ottaa aikalisä, ei mun tarvi ottaa. Mutta joo. En väittäisikö, etteikö tuolla hyökkäysalueen ansioilla jo pitäisi päästä tässä pelissä kyllä siihen tuplaveihin kiinni, mutta nyt voi sitten käydä mitä vaan tässä vikalla minuutilla. Jaa, se pääsee läpi sieltä, kyjää. Noniin, vikat 1.5 minuuttia, nyt kyllä jo pelottaa. Okei, vikat 10 sekuntia, ei tässä voi käydä näin. Ei tässä voinut käydä näin, mutta totta kai tässä kävi näin. Se oli ihan pakko tapahtua. Mulla on tehty nyt useampi maali tolla keinolla. Pitääpä katella, että mitäs ihmettä tuo nyt on sitten tuo veivi. Toi näytti oikein niinku Oudgen Dragristeriltä, mitä mulle on tehty muutama otteeseen tässä. Ne on joku 3v3 jatkoaika, joo.
Tämä oli tässä näin. Nyt se pitää kiekkoota viimeiset 5 minuuttia tässä. No joo. Onko se Crosby nyt noin hyvä muka? Mun pitää kyllä säätää alaston yleisön äänenvoimakkuutta. Toi kuulostaa ihan järkyttävältä. En oikein tiedä mitä tästä kokonaisuutena pitäisi sanoa. Jätkä oli kyllä kova. Se oli vaan ajan kysymys tuolla hyökkäysalueella, että milloin alkaisi mennä sisään. Ai varaa uusi joukkue. Täh. Missäs ne palkinnot nyt sitten pitäisi olla? Avaamattomat paketit 2. 3 drafti juttua. Okei. Okay. Niin mitä mun pitäisi sitten näillä tehdä? Nää on jotain untradeableakin vielä. No niin, sinne meni. Yhteenveto draftista aika hyvin meni vikaan erään saakka. Sitten meni huonosti. Sitten meni tosi huonosti. Sitten meni liian huonosti. Sitten meni niin huonosti, että näkemiin tältä erää ja mitä sitten jatketaan myöhemmin näillä drafteilla ja sitten jollain muulla draftilla siitä. Ja mitä mieltä yleisesti näistä peleistä tässä draftissa, että kannattaako näitä nyt oikeasti sitten niinku grindata sitten, että ja näyttää tässä ihan huolella, vai onko se sitten se, pitäisi se huomio olla ennemmin niissä drafteissa ennemmin kuin sitten siinä gameplayissä, mikä siinä draftiin johtaa, koska loppujen lopuksi niin tää on nyt ihan mun mielipide. Muahan ei toi drafti sinänsä nyt niin kiinnosta, koska ne palkinnot on niin säälittävän pieniä siinä. Se pitää, siis oikeesti jos se menisi silleen, että sit saisi sen niinku potenssiin 2, sit se olisi vörtti. Sitten se olisi ihan vörttiä täysin. Mut kun saa yhden drafti collectiblein per 1 voitto, ihan sama missä vaiheessa se voittaa kierroksella 1, 2, 3 tai 4, niin se on mun mielestä vähän tympeetä. Joten tän ekan videon palautteen myötä on sitten helppo lähteä ikään kuin rakentaa tätä sarjaa, tai pitäisikö sanoa tässä vaiheessa vielä potentiaalista sarjaa eteenpäin. Joten se siitä tältä erää ja loppas.